Ohjelmointiosaaminen on kansalaistaito, joka ei ole vain taitoa lukea ja kirjoittaa koodia ja ohjelmoida, vaan ennen kaikkea se on monipuolista ymmärrystä digitaalisesta maailmasta ja sen toimintaperiaatteista sekä siitä, mitä kaikkea ohjelmoimalla voi saada aikaan. Jokaisella lapsella ja nuorella on oikeus saada yhdenvertaisesti opetusta ohjelmointiin ja aktiiviseen toimintaan ohjelmoiduissa ympäristöissä. Nimeni on Susani Mahadura ja toimin oppaanasi Uudet lukutaidot -kehittämisohjelman videosarjassa. Meidän tärkein tehtävämme on tukea kasvattajan ja opettajan työtä, eli sinun työtäsi. Digitaalinen teknologia on merkittävä osa arkea ja ympäristöämme. On siis tärkeää tunnistaa, miten digitaaliset ympäristöt toimivat, sekä oppia ymmärtämään, miten digitaalisuuteen liittyviä ratkaisuja tehdään ohjelmoimalla. Ymmärrys ohjelmoinnista auttaa myös arvioimaan käyttämiämme digitaalisia palveluja ja sovelluksia sekä tarkastelemaan kriittisesti ohjelmoitua mediamaailmaa ja digitaalisia alustoja, joilla toimimme. Varhaiskasvatussuunnitelman ja esi- ja perusopetuksen opetussuunnitelmien perusteet velvoittavat edistämään lasten ja nuorten ohjelmointiosaamista. Ohjelmointiin liittyvät tavoitteet nivoutuvat näissä suunnitelmissa yksittäisten oppiaineiden lisäksi erityisesti laaja-alaiseen osaamiseen, kuten ajattelun taitoihin, monilukutaitoon sekä tieto- ja viestintäteknologiseen osaamiseen. Uudet lukutaidot -kehittämisohjelmassa on laadittu valtakunnalliset osaamisen kuvaukset avuksi ohjelmoinnin opetukseen sekä paikallisten suunnitelmien tekemiseen. Ohjelmointiosaaminen jaetaan kuvauksissa kolmeen pääalueeseen: ohjelmoinnilliseen ajatteluun, tutkivaan työskentelyyn ja tuottamiseen sekä ohjelmoituihin ympäristöihin ja niissä toimimiseen. Ohjelmoinnillinen ajattelu tarkoittaa loogisen ajattelun ja ongelmanratkaisun taitoja, ongelman purkamista osiin, toiminnan kaavojen tunnistamista ja muodostamista sekä toimintojen yleistämistä ja automatisointia. Näitä taitoja voi harjoitella monin tavoin, myös ilman laitteita tai ohjelmointisovelluksia. Erilaiset tavat ohjelmoida ja monialaiset ohjelmointia hyödyntävät projektit tarjoavat mahdollisuuksia harjoitella sinnikästä ja toistuvista vaiheista muodostuvaa työskentelyä sekä yhteiskehittelyä erilaisten ongelmien ja tehtävien ratkomisessa. Ohjelmointiosaamista ovat myös ohjelmoitujen ympäristöjen tuntemus elämän eri osa-alueilla sekä ohjelmoidun teknologian vaikutusten tiedostaminen ja huomioiminen omassa toiminnassa. Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia ohjelmoinnin opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.